Nimittäin kyllä tuossa pitäisi viisi olla. Menikö Vaarikolle? Eli Jere Lusva, koska sieltä puuttuu. Ai, ja nyt tulee kaato. Ja se on Savelan Toti. Pitäisi viisi olla. Menikö Vaarikolle? Eli Jere Lusva minusta sieltä puuttuu. Ai, ja nyt tulee kaato. Ja se on Savelan Topi, joka kokee ajosorttimentaalisia. Hän valtia kärkipaikalle menee kärsinyt. Kakkospaikalla Haatainen. Sitten tulee Mitte Virtanen. Nelospaikalla Haarala. Ja sitten... Ja nyt pyörähtää. Ai että sieltä pyörähtää. Nimenomaan Hiltusen Aleksi. Oi, ja sitten Mittu, siellä on kaksi kappaletta kaatoja. Eli näin. Aleksi Hiltusen kuuluttajalomakkeessa, että nähtäväksi jää, onko Opel Pop. Ja kyllä se nyt näyttää Pop olevan ainakin toistaiseksi. No niin, ja jäikö Koljonen jää jälleen tuonne, ja tuli. Pitäisi sitten jatkoon päästä, nimittäin hän on taistelemassa alueen mestaruudesta ja nyt on ja Miettinen kärkkyy ja tuo kakkospaikka, nyt on kolme kummaa tuossa Kärkkäinen sisältä, anna mennä vaan, siellä on nyt auton mentävä rako ja nurkka suoraksi nimilehteen ja nyt lähtee kyllä käsistä, siinä pikkusen hälppäsi, mutta se oli Kostella, tuo piti tehdä ilman muuta, näin se oli ja Niko Rissanen hän nousee kakkospaikallekin. Ja näin liikkeellä ollaan. Miettinen menee kärkeen. Kakkospaikalla on Tiikkainen. Sitten tulee Puttonen kolmospaikalla. Nelospaikalla on Airaksinen. Ja nyt lähtee Kusunen hakemaan ulkopuolelta. Näin yksi oli ja nyt jää sitten. Siinä vähän Räsänen sai ensin pysua ja sitten Räsäsen.